Monesti tällaisissa vanhoissa taloissa nämä sokkelit on jätetty betonilaudotuksen jäljille ja sen jälkeen niihin on vedetty maalipintaa. Ja niin kuin nyt tässäkin sokkelissa, kun kosteutta on tuolta maasta noussut sokkeliin, niin tämä tiivis hengittämätön maali on korkannut sieltä täältä irti ja se on aika monenkirjavan näköinen. Sokkelin pinnotukseenhan on monia eri tapoja, mutta tämä sokkeli me pinnotetaan levyttämällä. Ihan ensimmäisenä tehdään nämä pohjatyöt kuntoon ennen kuin päästään levytyshommiin. Ja tämä pohjahan koolataan painekyllästetyllä laudalla ja laudan paksuus olisi hyvä olla tuommoinen 28 milliä niin, että sinne jää varmasti riittävä tuuletusrako tonne sokkelin ja levyn väliin. Tämän sokkelilevyn koolausväli on 50 senttiä ja ne kannattaa merkata tussilla tonne sokkeliin ja myöskin ottaa niiden puiden korkeudet ennen kuin lähtee sirkkelöintihommiin. Nämä painekyllästetyt laudanpätkäthän kiinnitetään proppaamalla tähän betoniseen sokkeliin ja tässä me käytetään kasin lyöntitulppia. Ja sitten tietenkin tärkeää on, että nämä asennetaan tänne suoraan, eli vatupassia käytetään apuna niin, että saadaan pysty sekä sitten vaakasuorassa etenemään samassa korossa ja linjassa, koska kun niitä levyjä sinne päälle sitten asennellaan, niin jos siellä on jotain heittoa, niin se tietenkin näkyy siinä levyn saumakohdissa eriasteisina pykälinä. Eli tärkeää on, että ne saadaan sinne suoraan ja tietysti aina jotain pieniä lisuja tai kiiloja siellä joutuu apuna käyttämään. Nämä ulkokulmathan koolataan 2 laudalla niin, että ne levyt saadaan siihen nätisti asettumaan ja sitten tämä koko komeus viimeistellään vielä ulkokulmalistalla. Tällainen solumuovitiivisten nauha asennetaan jokaisen koolauspuun kohdalle. Se toimii liikuntasaumana levyn ja tämän koolauspuun välissä. Ja tämä on siinä mielessä kätevä asentaa, kun täällä on tarra, niin se vaan tarrataan ja saksilla poikki. Tämä sokkelilevyhän on valmistettu sementistä ja painekyllästetystä havupuulastusta. Mitoiltaan tämä on 1200 kertaa 3350 ja 12 milliä on tämän sokkelilevyn vahvuus. Värimaailmasta löytyy 16 eri värisävyä ja levythän on päällystetty luonnon kivirouheella. Sitten täältä löytyy myös tämmöisiä ihan perus sementtihavupuulastulevyjä, jotka on sileitä pinnaltaan, että jos ei tykkää tästä kivirouhepinnasta, niin voisi yhtä hyvin tämän sokkelin levyttää näillä sileillä levyillä ja sitten maalata hengittävillä sokkelimaaleilla sen väriseksi kuin haluaa. Mutta toki valmistajalta löytyy myös jo valmiiksi maalattuja versioita ja sitten löytyy eri pintastruktuureilla olevia levyjä, joita käytetään niin julkisivuissa kuin sokkelin verhouksessakin. Nämä sokkelilevyt on mahdollista saada määrämittaan leikattuna jo sieltä tehtaalta, mutta toki näitä sitten työmaalla voi itsekin työstää. Eli tuolta levyn takapuolelta tapahtuu aina leikkaaminen ja tähän on ohjeistettu, että oikeastaan käsisirkkeli ja tehokas imuri olisi se paras työväline, millä näitä hyvin saa leikeltyä, mutta yhtä hyvin kuviosahakin käy. Se on vähän hitaampi, mutta huomattavasti vähemmän pölyä. Ja aina kun näitä levyjä leikataan, niin sen jälkeen tämä leikkauspinta sivellään vielä vesiohenteisella ulos soveltuvalla maalilla. Tämä maalaushan estää sen, että kosteus ei pääse imeytymään täältä leikkauspinnasta levyyn. Nämä levyjen leikkaukset kannattaa mitottaa niin, että ne jää aina vähän auki tuolta alhaalta sekä myöskin tuolta ylhäältä niin, ettei tukita tämän julkisivun lautaverhouksen ilmanvaihtoa ja myöskin sitten kun tuolta levyn takaa se ilma pääsee kiertämään, niin sokkeli jää ikään kuin tuulettuvaksi.
Tämä levyn kiinnittäminen aloitetaan aina tästä keskimmäisen koolingin kohdalta ja me käytetään täällä nyt tällaisia porakärkisiä ruuveja. Eli näillä kiinnitetään tämä levy tonne koolinkiin. Ja jos meillä ei olisi tällaisia kiinnikkeitä, niin silloin me jouduttaisiin tekemään tuonne esiporausreikä ja se pitäisi aina tehdä vähän isommaksi kuin toi kiinnike niin, että siellä on sitten se elämisvara, jos toi puu elää tuolla levyn takana. Ja näissä kiinnikkeissä on tämmöinen kumitiiviste ja ideana on, että sitä ei vedetä tuonne kauhean tiukkaan niin, että se tiiviste tulee ton ruuvin kupukannan ympärille, vaan juurikin, että se jää sinne pehmeästi, että sinne jää se liikevara. Ennen seuraavan levyn asennusta niin tänne väliin asennetaan tämmöinen metallinen saumalista ja tämähän on sitten sävytetty tehtaalla tämän levyn värin kanssa sopivaksi. Sen jälkeen kun lista on saatu paikalleen, niin kiinnitetään tämä levy täältä reunasta ja ruuvausetäisyys reunasta on aina vähintään 3 senttiä. Koska jos tuolta lähempänä reunaa sitä lähtee porailemaan, niin siinä on sitten aina vaarana se, että levy saattaa mennä rikki. Sitten samoin tuolta ylä- ja alapäästä, niin tuo ruuvausetäisyys on vähintään 7 senttiä. Ja 30 sentin väleinhän näitä ruuveja sinne sitten kiinnitellään, mutta tietysti tässä nyt se ei ole mahdollista, kun meillä on näin kapea levy, niin voidaan laittaa tähän tiheämminkin kuin 30 senttiä. Tämä levyhän kuuluu paloluokkaan A2. Sen lisäksi tämä kestää hyvin pakkasta ja kosteusrasitusta. Valmistaja lupaakin tälle levylle 15 vuoden takuun, mikä on melkoisen pitkä aika. Huoltovapaakin tämmöinen levy on nimittäin vuosien saatossa. Jos se pääsee likaantumaan, niin sille riittää pelkkä vesipesu ja mitään muuta ei tarvitse tehdä. Näitä kivirouhelevyjä käsitellään ihan samalla tavalla kuin muitakin levyjä rakentamisessa, eli ei oteta näitä levyjä päästä kaverin kanssa kiinni ja kanneta vaaka-asennossa, koska silloin se levy voi taittua ja mennä rikki, vaan ihan samalla tavalla pystyasennossa kuin muitakin levyjä. Ja sitten tietysti kannattaa kiinnittää huomioon siihen, kun tässä on tämmöinen kivirouhepinta, ettei vedä levyä toisen levyn päällä, vaan nostaa sen aina siitä nätisti ylös, niin silloin nämä levyt pysyy mahdollisimman siistinä. Näihin ulko- ja sisäkulmiin on olemassa kanssa metalliset listat, jotka viimeistelee tämän sokkelin ilmeen. Asennustavoiltaan ei poikkea millään lailla näistä muista pystylistoista, mitkä asennetaan suorilla sivuilla aina 2 levyn väliin. Tämänkin talon yleisilme parani entisestään, kun sokkeli on nyt kunnossa.